Hei, tervetuloa niskan venyttelyjumppaan. Tämä sarja sopii hyvin taukojumpaksi työpäivän väliin, mutta toki ihan sellaisenaankin tehtäväksi. Aloitetaan niskan liikuttaminen pyörittämällä päätä puolelta toiselle. Lisätään liikkeeseen hartioita ja yläselkää. Seuraavaksi voit jättää vartalon sinne sivulle. Pää taipuneena, hartiat painaa alas ja toinen käsi voi ottaa sieltä penkin takaa vaikka kiinni. Tunne venytys siellä niskassa sivulla ja kun venytys rupeaa tuntumaan hyvin, muuta asentoa nostamalla leukaa ylös. Nämä kaikki liikkeet voi olla haastavia, jos se kaularangassa on jotain nivelsairautta. Tee se silloin se liike juuri sillä tavalla, että se tuntuu sulle hyvältä. Hyvä, kierrä täälläkin päätä muutama kerta. Sen ei tarvitse olla iso kierto. Tunnustele lihasten kulkusuuntia ja missä kireyttä on eniten. Palauta pää alaviistoon. Päästä käsi irti ja jatketaan pään pyörityksillä. Lisää vartaloa, hartiat rennoksi, hengitys kulkee mukana. Ojenna selkä joka kerta sivulla pystyyn. Hyvä, jätä toinen puoli. Anna pään painaa sivulle. Ota taas sille vastakkaisella kädellä kiinni takaa. Ja tunne venytys siellä. Koko niskan hartian matkalta. Pieni kierto yläviistoon, tunnet kaulan puolen lihaksistoon venytyksen siirtymisen. Tätä venytystä voi auttaa se, että pidät hampaat yhdessä. Tehdään vielä pieni nyökkäysliike. Tai kiertoliike. Tunnustele vähän, että missä siellä kireyttä on eniten. Palataan vielä kiertoihin. Ja muutama kerta vielä hartiat yläselkä mukana. Jätä keskelle. Viedään kädet sinne selän taakse. Voit ristitä ne yhteen ja lähdetään nostaa käsiä ylöspäin. Tämä liike voi olla vaikea, jos on oikein paljon kireyttä siellä rintakehän puolella etuolassa. Tee se sillä tasolla, kun pystyt ja tarvittaessa voit ottaa kiinni sieltä penkistä takaa ja avata siinä olkapäät. Hengitä syvään, tunne miten rintakehä laajenee. Ja ulospuhalluksen aikana rentoutuu, silloin voit tehostaa nostamalla käsiä ylemmäs. Hyvä, ravista. Tehdään lenkki polvien alle, pyöristetään selkää, päästä niska rennoksi. Irrotetaan kädet. Ryhti nousee pystyyn ja toistetaan vielä uudestaan se äskeinen rinnan venytys. Hauislihas voi myös saada tässä venytystä osakseen, jos on kireyttä sillä puolella. Ja taas syvä, hyvä sisäänhengitys. Rintakehä laajenee ja ulospuhalluksen aikana voit nostaa käsiä korkeammalle. Hyvä. Ravista hartiat rennoksi. Siinä tuli vähän liikkuvuutta lisää niskalle. Mukavaa päivänjatkoa.